No niin, terve, jälleen kerran. Mä löysin tämmösen aivan upeen tämmösen, tää on vähän tämmönen taidepeli, tää on siis nimenomaan valokuvauspeli Unreal 5 Motora. Ei ole vielä siis tullut, mutta tän pystyy joka laittaa Steamissa wishlistiin. Katsotaan tästä trailerit, tää on oikeesti graafisesti. Jos sut vaan löytyy koneesta kunnon näyttis, RTX-t on, kaikki maksilla, niin tää näyttää aika huikeat näistä. Ja melkein, vaikka en ehkä ihan aina tykkää tämmöistä ihan chillailupeleistä, niin tätä voisi melkein kokeilla, koska nämä Twitterissä löytyvät pätkät niin on kyllä aika hyvän näköistä katsottavaa. Katsotaan muutama tästä, katsotaan toi traileri tästä Steamista ja katsotaan sen jälkeen noi Twitterin pätkät. Mä taas tosta noin käyntiin tämä. Tämä on graafisesti niin, niin unelman näköinen. Sulla on ymmärtääkseni jotain eläimiä juoksee toisaalta niistä kuvia. Tämä on ihan tämmönen vaan chillailu, rentoutuspeli. Mut huhuu. Rankan työpäivän jälkeen niin tämmöistä peliä kun pelaa, niin kyllä rentoutuu. Jos musiikit on kohdilla, niin kuulostaa ainakin tässä Striderissa olevan, niin ai että, kyllä mieli lepää. Heittää johonkin sohvalle itteensä keipäni käteen ja antaa mennä vaan. Löytyy eri vuodenaikoja, hirveästi eri paikkoja, vuoristoa, on metsää, on tuommoista aasialaista teemaa. Toki nyt kun tää tulee tässä uudelleen enkoodaa tää YouTube, niin se ei välttämättä ei teille näy niin hienolta. Te voitte sitten itse käydä tuolta Steamista ja YouTubesta katsoa jotain täysin 4K-versioita. Tää ei ole kyllä vielä tullut 2022. Ja jotain mitä muuta täällä on niinku kuvia. Täällä on tosi hienon näköisiä niinku kohtia. Vau. Wow. Siellä on beta-testiikin, joka neljäs kuukausi ymmärtää, Bihmontli. Eikö joka toinen kuukausi on sitten pääsee koeajaa, jos haluaa kokeilla. Tää vissi tulee Discordiin liittyen. Hintaa mä en tiedä, mikä tälle tulee hinnaksi, niin pitkälle mä en oo päässyt. Katsotaan vielä tosta Twitteristä noin muutamat klipit. Mä tykkäsin erityisesti tästä sateenvarjosta, miten noin sadepisarat valuu tosta. Tää on oikeesti kuin ASMR:ää. Uskomattoman hienoilla grafiikoilla. Toki mä nyt vaatan, että tää laatu on erittäin huono tässä. Twitter-klipissä. Katsotaan ylös, olisiko me vähän jotain parempaa laatua täältä. Siinä menee lintu, linnunpahanen. Kettu vai mikä ropolainen toi nyt on? Onks toi kenguru vai vallabi? Pingviinit menee, siinä otetaan kuvia. Oho, quick VR hand, eli onks tässä VR-mahdollisuus? Voi olla aika hieno. Aivan uskomattoman näköiset grafiikat. Vähän kelailen tätä. Nähdään vähän. Tuleekohan tässä yötä ollenkaan? Kiivetään vuorella näköjään. Mut tosi upeen näköinen peli. En voi muut sanoa kuin tosi upeen näköinen peli. Se oli siinä, hei!